Heippa! Mulla oli tänään vähän känkkäränkkä aamu, joten mä päätin lähteä pikniklounaalle, kun vapaapäiväkin. Ja pyöräilin tämmösen Cabot Toweriin. Näyttää ihan mukavalta piknikpaikalta. Vai mitä ootte mieltä? Mä en oo saanut päivitettyä blogia vähän aikaa, niin ajattelin kertoa sitten vähän kuulumisia tälleen videolla. Saatte sitten ihailla Bristoliin, jos täällä jotain näkyy. Katsotaanpa, mistä mä löytäisin kivan syömispaikan. No tuolla näkyy vähän taloja. Ja sitten, mitäs täällä muuta on? Peltoja tuolla kaukana. Tämmöstä. Ei tarkenna kovin hyvin. Mennäänpä alaspäin vielä. Täällä kuuluu joku kiva solina. Mikähän paikka tää on? Äkkiä mennään. Täällä on tosi rauhallista. Mä luulin, että tää kuhisis porukkaa, mutta ei onneksi. Voi täällä on tämmönen kiva silta. Ja katsokaapa tänne. Oi. Kyllä tää on hyvä paikka syödä pikniklouna. Mä pakkasin vähän salaattia mukaan ja kaikkea semmoista kivaa. Tossa on Cabot Tower. Tämmönen torni. Pakkasin salaattia, ampua ja leipää ja vettä mukaan ja sillä pitäisi pärjätä nyt ja sit lähden iltapäivästä lenkittää vähän koiria, kun kaikki muut suunnitelmat nyt meni vähän mönkään tänään. Mutta niitä kuulumisia. Eli mä sain viime viikonloppuna tietää, että mä oon päässyt tuonne Seinäjoelle opiskelemaan. Ja koulut alkaakin ihan pelottavaa äkkiä, tosi pian. Eli 6. päivä 8. Niin tässähän pitää jo kohta muuttaa takaisin Suomeen. Mikä tuntuu jännittävältä ajatukselta sekin, mutta ihan kun ei tarvi enää jännittää, että missä se seuraavat 4 vuotta viettää. Silleen tuntuu vähän kamalaltakin lähteä jo nytten. Aikaisin on mulla vielä tässä jonkun verran aikaa, 8 kuukautta takana. En uskallais laskea, kuin vähän viikkoja enää on jäljellä. Mutta tuntuu ihan hyvältä silti lähteä Suomeen, että on mukava olla täällä, mutta on myöskin mukava palata Suomeen. Eli ihan loistava sauma lähtee varmastikin. Ja paljon hyviä, ihania muistoja Bristolissa olosta. Varmasti täällä tulee lomailtua joskus ja tehtyä muistelumatkoja. Ja nyt olisi tarkoitus keskittyä ihan vaan nauttiin tästä kesästä täysillä. Ja ainakin käydä Lontoossa muutaman kerran. Ainakin kerran ja ehkä 1 musikaali. Ja äiskä tulee vierailemaan ystävänsä kanssa pian ja kaikkea tämmöistä kivaa. Sitten ihan tyttöjen pikkuprinsessojen kanssa touhuilla. Ja kämppähommaamista. Semmoista. Mulla loppuu varmaan kohta patterit tästä kamerasta. Joten täytyy sanoa nyt, että heippa, mä lähden syömään. Mä löysin kivan penkin, missä syyä. Tuossa noin. Ja hauskaa juhannusta. Sekin on ihan pian. Viettäkää oikein mukava Jussi munkin eestä. Mulla ei varmaan tule paljon vieteltyä. Mä oon aika lailla töissä sen ajan. Elikkäpä näin. Heippa!